美加上我们就这么喝的。哇塞，美肉给。Peukalo ja jumi. Mikä tää on? Mantou. Ei ole sitä, siellä ei ole mitään sisään. Siellä on jotakin. Mä haluan tehdä joku paussi. Tällä se voi johtaa tänne. Nice! Ei hyytä herännyt. Joo, sama näin. Yhdys. Nyt on paussi. Kehuat oli kyllä hienot juhlat. Mahtava, hieno paraati tuonne niin vanhan kaupungilla. Mutta se oli hyvä se puhuja, että vaikka en ymmärtänyt, oli niin sellainen oikein hyvä se ääni. Se oli potentiaalia. Oli, siinä oli niin sellainen uskottava puhuja. Tää hakemassa se lunttauslapu. Mä yritin sinnäkö me tajusin, että nyt se kohta tulee se mun puhe. Ja siinä aloin muistelemaan, että mitä kaikkea me on ottanut ylös ja sitten löi ihan tyhjiä. Me tätä äkkiä hakemaan sen lappu ja hyppäsin pois sieltä lavalta ja juoksin sinne. Mä ihmettelin mitä Jiska tekee. Joo, me yhtäkkiä pakenin paikalta. Valvontakamera, se on niinku ihan uutta, että ei ole mikään puheiden. Oli hyvä puhe. Mäkin olisin halunnut tehdä puheen. Joo. Mutta pitää etukäteen sanoa. No kun en mä tiennyt, että se on niin kiva puhe. Pääsee juoksemaan. Onko se puri varsia nämä? Sä joskus laitoit näitä valkoisen varsia. Tosi hienosti. Mä en ymmärtänyt yhtään, kun se oli Kiinaa, mutta tosi hienosti kyllä sanottu. Miten sun äiti oli keksinyt niin tolleen noin hyvä sanottuna? Se oli hienosti. Oli koskettaja hieno. Joo. Kala kärsii, saa. Hyvä maku. Hengiten pää, mutta ei oo tulista. Mitäs tänne laittaa sisälle? No puuroala pattu. Oh baby. Please. Ei maistu millekään. Tutustua, että olisi ollut mukava vielä vähän kilistellä kuppia teidän kanssa. Joo, mummo pääsi mua jo vähän huijaamaan siinä. Nostettiin kippoa, sanoi, minä otin ekalla kipolla koko kipo ja hän otti pikkusen, sanoi minulle sitten, että otetaan vain pikkusen. Ja minä otin pikkusen ja mummo vetäisi koko huppu. No kampai. 这次带这么大家人回国玩了一路哈，我还一路都带着一个秘密武器，就是这个必然得的绿水壶。5年前第一次带着小包子回国的时候，那个时候有可能是水土不服，喝的水不太干净，我真的是拉肚子拉了好久，临时买了这个绿水壶，然后一直用到了现在。特别是在旅行中用这个真的是特方便。用这个呢，先把水过滤一下，然后再烧水呢，可以减少水垢、软化水质，还可以去除异味。泡咖啡或者泡奶粉都很好用。这个是德国品牌，58年专门研究进用着很放心。3重过滤可以去除水里面的氯、重金属、杂质。过滤后的水含有矿物质。大家都知道包子哥特别爱喝茶，拿它泡茶更加的香醇。出来旅游小巧方便，不管到哪儿都可以喝到干净健康的水啦。啊，加耐些嘞，那一人送一个呗，没盖给噻。Otin vaan selfieissa, näytän niin söpöltä. 点一个菌汤锅底吧，然后再点一个红锅。No mä voin tilata muutaman eläläistä olut, te kokeile. Pari eläläistä. Muuten ei pysty kerätä huomenna aamulla. Pieniä ainakin otetaan tuosta lastasyötä aikaisemmin. Tuo on hyvä. Tuolla lihaosasto on vissiin tuolla. Lihahomma. Laitetaan samaa. Lihahomma. Onko se meloni? Likasta sieltä ottakaa. Joo, siellä on talveni noin. Mä haluan sitä. Vielä otetaan lisää. Tätä mitähän kalataan? No, mutta otetaan. Otettaako meillä niin noita ämpät?
吃呢？怎么那么多玩具？我的天哪！ Oh, what is this? Ah, wow. 啥呀？ Nice. 手心爬起来呀！ Yeah. Thank you. Siis Tää näyttää niin hyvältä. otetaanpa me jotain kuvaa. Tässä on niitä boksuvia suuta. Joo. Siis mikä onko tää niinku yhdelle hengellekin? Iskä heti pysyy kammoon. Tää oli Joolekseni. Se oli mulle yksi. 是啊。到时候吃那个糍粑的时候要慢一点，有点烫。啊，好的，好的，好的。好的。No voi syödä nytkin, kun siellä kuitenkin Kiinassa ei ole semmoinen niin kuin ruokaa jälkeisen jälkäli, niin voi syödä ihan milloin. Nyt justus vai syödä sitä. Oh baby. 喜欢吗？那你说我喜欢。Ja ihan. Onko aina sun lempari? Sun kalva menee. Tosi paljon valkoinen kalva. Mä mietin, siis mulla ei ole kisa täällä, miksi niin paljon kalvaa. Mä huomasin, että tuli Julitasta. Eilen me kävi yksi tosi pieni ravintola. Tosi hyvä. Julita kehukin, että siinä oli, eikö siinä ollut lihaa ja... 虎口多吃，我把这个吃了。贝鲁呢，都是什么的 rapeakin 看。现在贝鲁呢大。Siis tää on peruna. Joo. Sä syö niin paljon. Mitä sä mietit? Mä oon ihan tämmöinen. Hyvä. Niin hyvä, niin meni. Tääkin semmoinen joku sellainen pieni ravintola. Niin just. Yllättäen joku tosi... 给他一个，然后再给他一个，要卖肉。maista吧。 Onko hyvän näköinen? Ehdotan. 真的好吃的哟。你要那两个都要啊？小脖子说那么好吃的样子。哟，这个是被遗忘的唐大爷，没有给他点饮料，要不要喝我这个吧？哦，不是血蛋奶。 Ainakin se oli siellä näiden kanssa. 哎，我的妈妈跟血是鱼皮，直接吃吗？哦，有血蛋奶，买个买个干过给了。niin paljon uusia juttuja, mä eikä edes niinkään näitä on. 我一般是喜欢把它给拉下来再吃。Yeah。那你也有了，开心吗？好，你看吧，这一桌每个都点了。好了，又给他给他。对，一会儿你们用料是不是都用完了？就我一桌点了这么多。得打你要莫来了，打完了，我说了是，just 比巴达多。我erikoispäivä, että me ollaan Kiinassa meidän kesän juhlissa. Tämä on oikeasti tosi merkittävä meille. 想吃吧？特别的。 Se on aika tulista, varsinkin nuo siihen aika vähän piti vähän... Ei joo. Justus on aina niin vain yksi tämä. Niin, vielä omakin teepä. Ja täällä kylmää, on niin lämmin. Niin, täällä on lämmin. Niin joo. Rintalastasta palaa. Mun mielestä kalaluo. Täällä on niin hyviä lauteja, niin me ollaan täällä. Se on just sitä. Se on just se. Tiedätkö kuka on ollut silloin? Joo. Et tiedä, kun nykyään täällä Suetsassa näitä. Me voi joskus katsoa yhdessäkin. Luka 喜欢吃方便面。 Se kiinnittää joku pippuri. Onko se 四川皮布的，有四川上都大概是四川皮布的。 Noin, kaikki pippurit täällä on se. 哇塞，不辣。就是吃的直接穿短袖了，真的是。现在袜子都已经脱了，现在直接过夏天。 哦，哎，就是上的，如果上的谢谢，现在还Vasta便宜点。你心想这玩意儿干啥？给他的。 minkä ikäinen mä oon? Niitä hän sanoi joku tytön näin justus. Koko ajan sanoi justus niin komea. Mutta hän sanoi, hän oli yrittää kysyä sinun numerokin. Säkä tie, sä et tie. Joo. Missä on siinä mahdollisuus? Joku. Tyttö tulee flirttailemaan. Muista.
Mä sitten Kiinaan, mä oon silleen mitään. Mun kaverit oli silleen, että mä oon silleen, okei, no mennään. Se sitten jäi huutamaan. Mä kysyn englanniksi, antaksä sitä? Ihan. Täältä pusu poskelle, niin tulee kielimuori vetää yli. Tai oikeesti mä en yhtään tiedä, että se on tullut sanomaan numero. Pitääkö? Nyt vielä puhu. Just tossa kalmita. Tosi vaikea niin arvioida sitä ikää. Joo, niin. Väärinpäin. Nice. Onko ne pekoonia? Ei se on niinku piku makaraa. Sieniä. Niin on sieni. Koko ajan sieniä. Tämä on se kaiutin, mikä se on. Sehän niinku on takaisin. Ei mikä se on. Mikä se on se? Oh, se on semmoista, se on niinku semmoinen fiksu, samoin puhua hänelle. 我们的切切，他要去称重去，我们吃的好饱啊，对吗？再跟我嘛，我们还有个娃娃的分呢，没有来嘞。还有一堆熊猫车，那有的他会给谁盘大的的，你看到了四川就会变成盘大女孩。这个梅老里大布奶奶。哟，太搞笑了！他们看到这个智能马桶都惊呆了，都已经。我的天哪！我的天！Kaikki haluan katsoa, miten se toimii. Lukas kato huutaa. Like meillä pois. You have the will and a moment to spare. It's a beautiful world out there. It's a beautiful world out there. Oh, if you have the